Eli meillä on Siirtolaisuusmuseolla menossa Siirtolaisuusmuseo Nuortuu-hanke, jossa me aktivoidaan nuoria mukaan meidän museon toimintaa erilaisten projektien ja tapahtumien kautta. Näin työilmoituksen hankevetäjän paikasta ja kiinnostuin välittömästi ja laitoin hakemusta menemään ja hyvin siinä sitten kävi ja sain paikan ja sitä kautta mukana. Kyllä nuoret tuo meidän toimintaan uutta näkökulmaa, uusia ajatuksia, uusia toimintatapoja. Uudistaa siis toimintaa. Tähän asti nuoret on päässyt meillä esiintymään ja soittamaan tämmöistä musikaalisempaa juttua ja sitten on tullut nuoria mukaan myös suunnitteluun, missä suunnitellaan lapsille, että vähän vanhemmat nuoret toteuttaa sitten lapsille ohjelmaa. Liiveri järjesti vuoden alussa tämmöiset osaavat nuoret kyselyn peräsäännöksille nuorille. Ja sieltä kyselystä nousi esiin asioita, mitä nuoret haluaa tehdä Siirtolaisuusmuseon kanssa. Ja siellä oli pelijärjestämistä, siellä oli pienien tapahtumien järjestämistä, siellä oli leffailtaa. Ja tällä hankkeella me halutaan vastata näihin nuorten toiveisiin. No, mua kiinnosti Siirtolaisuusmuseon omat teemat, kansainvälisyys, muuttoliikkeet ja sitten myös paikallisten nuorten nimenomaan nämä ajatukset ja toiveet ja miten nämä asiat voisi sitten liittää yhteen. Sanoisin, että mä oon saanut mahdollisuuden antaa paikallisille nuorille mahdollisuuden tulla mukaan toimintaan ja sitten sitä kautta tuoda heidän omia ajatuksia ja toiveita, mitä kaikkea voitaisiin toteuttaa.